Huomenta! Huomenta. Meillä on taas autosta laakkoot menossa. Otettiin justiin kuule kärry pois tällä tallista ja niin kovalla kiireellä on pitänyt taas rakentaa, että meillä on maailman paras tubettajan tekosyy, että liian kiire kuvata ja ei oo kuvattu mitään. Auto on meidän mielestä valmis penkki. Sehän ei todellakaan tarkoita sitä, että se oikeesti olisi täysin valmis. Mutta tosiaan niin saatiin viime yönä valmiiksi auto. Nyt sitä mennään penkittää ja me ollaan tähän asti säädetty aina meidän auto kannuksessa motorsetillä. Mutta tämä moottori on itse asiassa säädetty jo aikaisemmin, eli se on silloin kun se on Gatmetallilta tuli meille, niin se on ollut jo säädetty se auto, niin se on helpompi käydä sitten Samulilla, kun se on säätänyt silloin alustakin heti jo. Niin käydään Alajärvellä. Eli vähän pitempi matka mennä nyt sinne. Normaalisti niin ei mennyt penkki olla ikinä aamusta lähetty. Nyt on vähän siitä erilainen. Sen verran pitää kertoa, että päiväydessä unta ei leilillä millään. Ei yhden millään. Vähän pyöreä ja hyöreä ja vaikka mitään. Ja heräsin aamullakin. Heräsin vielä helposti, vaikka mä en ehkä nyt näytä siltä, että mulla on ollut helppo herätys. Että saattaa silmät olla raskaan näköistä, mutta se johtuu raskaasta viikosta, kun ollaan rakennettu. Mutta tosiaan niin ei meidän uni tulla. Sehän tätä kiinnostaa hirviästi, mutta ei meidän uni tulla. Ja mä oon erittäin jännittynyt tästä päivästä. Meillähän on Riftinkin autona tuommoinen kakkossarjan BMW. BMW on hieno auto. Niin. Jos on ostamassa autoa, niin muistakaa käyttää Car Verticalia. Eli se linkki löytyy meiltä tuolta alhaalta, mitä käytätte, niin saatte 20% alennusta. Tai sitten koodia Motorsport, niin molemmilla saa 20% alennusta. Ei tietenkään 40%, tai siis 20%, vaan jompaa kumpaa käyttää, niin saa sen 20%. Täällä on toinen kakkossarjan Pemari esimerkiksi. Muuten kaikki ok, täällä on onnettomuuksia. Tässä ei näy esimerkiksi ajokilometrimäärässä, näyttää viheriä, eli ei ole mitään ongelmaa, vaikkakin täällä näkyy tämmönen, eli jossakin huollossa tai jossakin on laitettu väärin, eli täällä on ollut tuommoinen vähän pienempiä niin pomppauksia näin, mutta se on sitten tullut niin takaisin tuohon oikeaan, eli täällä lukeekin, että mahdollinen mittariluku on kirjauksen virhe. Mutta joo, eli täällä on kakkossarjan BMW ja ajettu keulalla jäähän, täällä näkyy, että miten se on ajettu ja kyllähän tuo keula aika nätisti meni ruttuun ja tätäkään oikeasti tää on niin hyvin korjattu sitten sen jälkeen, että ei tietäisi kyllä komian näköinen peli. Niin, jos ei tarkista historiaa, niin voi tulla justiin niitä yllättäviä juttuja. Että ajatellaan, että siellä on vaikka semmonen tilanne, että sinne on ostettu oikeasti jotakin tarvikeosia, tarvikesyyllärit, niin ne voi olla huomattavasti heikompia mitä alkuperäiset ja miten silloin on oikastunut kaikki keulaiset, niin niitä ei voi tietää. Että kaikki on ok, jos ne on hyvin tehty, niin eihän siinä mitään, ja se on vaikka hinnassa huomioitu, niin silloinhan on ok, mutta onhan se hyvä tietää aina sitten se historia, että mitä sillä autolla on käynyt. Kyllä mielellään ainakin itse ostaa semmoisen auton, mitä ei ole kolaroitu tai muuta tehty, mutta muistakaa käyttää koodia Motorsport tai tätä linkkiä, niin se ei saa meitäkin, että te saatte 20% alennusta. Nyt takas videon pari. Sopii varmaan tosi hyvin tuo kärrynä heuri. Miksi sä meitä pussilla? Ai niin joo, en mä tiedä onko sitä kerrottu, mutta se on paskana. Siinä on kännväylä sekaisin, ehkä ainakin mä oon sitä mittaillut. Se heittelee siellä arvoja, kun sillä pitäisi olla, kännväylä voi mitata, niin sillä pitäisi olla 120 ohmia näin. Niin se heittelee vähän missä sattuu, niin se varmaan vetää maihin jostain koko paska. Niin se ei toimi, mutta perjantaina meille tulee huoltomies käymään, sillä mä oon nimittäin yhteydyttänyt mittuvasta ja mä en oo saanut nyt sitä kuntoa. Mä tilasin jo yhden boksinkin sinne ja se ei tullut sillä kuntoon. Olemme saapuneet Alajärvelle. Täällä on Miika. Se on täällä tarkistelemassa, että kaikki on ok. Pultataan kiinni. Nyt on erilainen. Tähän asti on aina tämäkin auto, niin se on ajettu rullille. Nyt se pultataan vähän niin kuin niihin rulliin kiinni. Eli se on Napa Dyno täällä kyseessä. Ja ei ole mitään. Kaikki on ok. Ei vielä käytetty käynnissä kertaakaan, että on kylmä moottori vielä. Ja katsotaan heti ensimmäisenä sitten kaikki lähöityssysteemit kuntoon. Perussettiä, eli tämmönen penkitys. Niin. Eiköhän se siitä lähde, mutta ei se oikein tapahdu vielä nyt mitään ennen kuin päästään vähän säätään ja päästään kuuntelemaan, että miltä se kuulostaa. Ole hyvä. Painaa aika paljon, se on vanha. Joo, kivikauvelta. Kato, silloin megaruuta aikana, niin piti olla, kato tää 2 pinnin levi. On siitä asti pitänyt. On hyvä kone. Peli yli kyli. Peli yli kyli. Perintökone.
Tuokin luistaa, siellä on painelaakeri on liian likit. Säätöhommia sinne. Säätöhommia. Yksi vielä jostakin. Oliko? Täällä on yksi pysähdellä tarvittu. No niin. Ei. Kuuleeko sitä sun? Seinästä niin ei helppo. Saanettu hanskat käteen. Sitten ei maahan. Tässä on se lukitus, katoin, niin ei valota heti kaikkea mennä. Olisiko tuohon, mä tiedän, että mä voin ottaa jarrulle kun pätkää, mikä me saada semmoinen pitkin, niin ei tuolla valuisi kaikki tyhjyys. Katsotaan. Eikö niin tuolla? Hyvin mahtuu. Joo. Saa hengittää vaan ulos. Eihän se ole vaihe päällä. Ei. Okei, eilen 2 tuntia värkkästä tätä, että saa listat hyvän näköiset tähän oveen. Tää on repinen. En oo minä koskenutkaan tälle puolelle. Tästä on laittanut Sen takia me vaan laitettiin siihen muistilistaan, että oven listat. liimata kiinni. Liimata kiinni. Vai niin on jo. Mulla on nyt matkaevästä mulle ja Samulille mukana. Sitten on takki, jos tulee kylmä välillä ja mä luulen, että meillä rupeaa olemaan kaikki. Mä lähden nyt reisun päälle, kuvaa sä sitä ikkunan takaa. Kannattaako meidän tehdä? Mulla on ollut eri kartat täällä. Pystytäänkö me tekemään joku jousipaino? Halutaanko me tehdä jotakin semmoista? Miten tätä kannattaa niin semmosia juttuja? Pitääkö tuo... No mun mielestä ei tässä vaiheessa tekisi mitäänkään. Tajamassa ja sitten katsotaan vähän se fiilis. Mutta... Joo. Ja sitten miten nyt tuo esimerkiksi tuo vesilämpöhomma ja tämmönen? Miten se toimii vaan hyvin. Okei. Eli siellä on niinku fletti ja vesipumppu ja nää on niinku nyt balanssissa. No, koko ajan tuossa kun ajoin, niin lämpö on niinku tosi hyvin kontrollissa. 80. 80 se on. Miltä se nyt näyttää, kun se on siellä? No, se hyvän näköinen moottori. Se näyttää lisää paljon korkeammin tässä sillä näyttää sen 14. Teemu tuli kahtoa, ettei me rikota sen moottoria täällä. Sillä on luottavaisin mielin kuitenkin, niin kato, eihän sillä. Ei se edes tullut heti alakussa tänne, kun se tiesi, että se toimii vielä iltapäivälläkin. Samuli säätää sen. Joo, tosiaan niin nyt vaikuttaa ihan ok. Tehdään vielä semmonen tarkastus, että katsotaan, että onko siellä vettä tarpeeksi, koska siellä kuuletti olevaa ainakin vesipumpussa, kun se pyöri, niin kuin, että siellä kuuluu sellainen korina, niin kuin, että siellä saattaa olla ilmaa. Niin kokeillaan se vielä täyttää ja muutamia juttuja siinä vielä on, mitä halutaan katsoa. Ja sitten se rupeaa vaikuttaa hyvältä. Mutta oli tosi makian tuntoinen ja mitä istuin vänkärin penkillä, niin se tulee perseeseen siinäkin se tunne. Niin
heräsi kyllä tosi hyvin, eli just että kun ajoi näin ja paino kaasua, niin se kyllä heräsi heti. Ja vaikka just ajettiin sillä lailla, että Samuli nosti niin ylös, että siellä ei ollut yhtään painetta eikä mitään, ja sitten kun paino, niin se kyllä älyttömän nopeasti kyllä syttyy. Että vaikutti kyllä todella hyvältä. Ja vikoja on ollut sen verran, että pakotemppi ei ollut tarpeeksi syvällä, niin näytti liian vähän tuo 2. Mä yritin laskea sen mauserilla silloin, että se tulisi oikeaan kohtaan, mutta vähällä on päässyt, että kaikki vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Entä Miika? Joo, ei. Toimii niinku pitää. Kaikki on ok. Ei ole mitään semmoista. Sitä on muuten katsonut, että miten se lataus ja niin mä huomasin yhdessä vaiheessa, että se oli 14.7. Että se on varmaan nyt sillä... Siinä se pysyy. Okei, no niin. Se oli hyvä ja kaikki muuten. Ei tarvitse tehdä muutoksia nyt tähän. Ei mun mielestä. Kyllä. Täytetään se vesijuttu. Pääsenköhän mä tällaisen? Sivuleikkurit onko jossain? Ja me päästään peräkonttiin. Painetta ei ainakaan ole tullut järjestelmä. Heti tulee täältä, eikö tää ole silloin täys? Niinko? Ei mulla periaatteessa tää niin varmaan ylitään, joka jos mä päästän tästä korkista, niin sieltä vähän ylinestä. Ottakaa oikea on. Mä nyt niinkö Oota, mä avaan sen. Kaikki vaikuttaa aika hyvältä ja mä katsoin tätä muuten tänne huohottimeen. Täällä ei oo kyllä, ainakaan tässä vaiheessa, niin ei oo tasan mitään muuta kuin puhasta viinaa pahoin. Oliko kaikki polttoaineen paineet ja kaikki oli muuten hyvä? Joo. Ja kyllähän tuo huohottaa, kun ulkona on -10-15 pakkasta ja kuumalla koneella meet, niin kyllä sieltä vasta lämpöhöyryä tulee. Että... No kato, mä pelkäsin sitä alakuussa, kun se... Eikö sitä ollut jossain foorumilla muuten patsasteltu jo? Eikö sitten jotkut viisaat rakentajat on sanonut, että kun moottori huohottaa, mutta 15 kun on pakkasta ja kone on kuumaa ja mä en ole kyllä semmoista konetta nähnyt, mikä ei huohottaisi lämmintä ilmaa. Se on kyllä tosi. No joku NASA-mies keksinyt semmoisen, mikä ei huohota pakkasella, niin on kyllä kovaa jättä. Silloin ei oo huohotin moottorissa kiinni. Mutta kyllähän se näyttää hyvältä tuo moottori nyt. Tässäkin autossa. Tässäkin autossa. Tää päivä! Tommi löytyi noja. Pitää vastata Tommille. Vastaappa Tommille. Penkkipäivä ohi. Kiitos, että olitte meidän mukana. Muistakaa käydä verkkokaupasta ostaa meidän tavaraa, niin saadaan jollakin rahoitettua tämä meidän harrastus. Siellä on kaikkia niitä tuotteita, niin käy tilakaa verkkokaupasta, mutta joo. Semmonen, että auto vaikuttaa tosi hyvältä kaikin puolin nyt. Ajettiin tosi paljon niitä niinkö välialueita siitä, niin se toimi todella hienosti niistä ja syttyi hyvin. Totta kai se on tosi erilainen kuin M50 oli meillä. Elikkä M50 me ajettiin, niin sillä oli Fresh Air ja Antillakin, niin se oli, niin tiedätkö, sillä oli heti kaikki mitä siellä oli. Niin tässä ei aivan niin paljon, mutta täällä on perusmoottorissa paljon enemmän voimaa, niin nyt pääsee sitten kun pääsee testaamaan, niin näkee, että vähän miten se toimii, mutta on se raaka laite, että se tuntuu tuossa penkissäkin kun oli, niin että se meidän etutassut nostaa ilmaa, että se on kyllä hieno oloinen. Ja tehua tuli navoilta 800 hevosvoimaa ja 1000 newtonia, eli ne on napatehot tonne sitten, ja 1.5 baaria oli ahtopaine, ei sen enempää, se periaatteessa niin piikkas 1.56 oli niin siinä maksimiväännön kohdalla, ja 400 tonnissa taisi olla jo vähän reilu 900 newtonia vääntyä, ja sitten olikohan maksimivääntö oli, olisiko 4300 jossain siinä tykönä, ja maksimiteho taisi olla joku 6300 rinkiä, ja rajoitin meillä on 7500 nyt, että 7200 jälkeen se lähtee nyt laskee sitten niinkö kaasuläppää lyömään kiinni, eli siellä ei ole semmonen tosi raju se rajoitin, että se tulee kaasuläppä menee kiinni, ja vaikuttaa kyllä todella hienolta, että nyt vaan odotetaan, että päästään ajaa, ja oli muutenkin mukava päivä, että kiitokset Tunet by Samuli ja Sääjöstä, ja sitten
Krekkilän Miika Gremio Oy sitten, joka on niinku kasannut tämän moottorin, ja sitten vielä Cut Metal tietenkin, mistä tuli tämä moottori. Eli Teemu kävi moikkaan, niin oli mukava. Mutta se oli semmonen kerta, ja seuraavalla kerralla toivottavasti kun autoa hirviästi enemmän ruuataan, niin sillä ajetaan. On siinä vielä kaikkia juttuja, teippauksia ja muuta. Mutta hei hei!